Joo, se on totta, että Stravinskin sinfonioita puhaltimille oli varmastikin yksi Stravinskin säveltäjäuran noloimpia tapahtumia siinä mielessä, että siitä ei tullut edes skandaalia, vaan siitä vaan ei pidetty. Schönbergin Verklärtenacht oli skandaali, koska se oli niin harmonisesti käsittämätön. Mutta jos niin kuin ajatellaan, että mikä näiden teosten merkitys on nykyään, niin kyllä mä lähtisin siitä, että jos teos on ollut alun perin onnistuneesti moderni, niin kuin lähes kaikki Stravinskin ja kaikki Schönbergin teokset on, niin ne on moderneja sitten kaikkina aikoina. Eli mä katsoisin, että me emme nykyään ehkä enää järkyty Stravinskista, siis siitä semmoisesta tämän teoksen niin kuin apokryyfisestä, niin kuin semmoisesta mietiskelevästä sävystä ja siitä, että se ikään kuin tuntuu kertovan jostakin antiikin historian hämäristä niin kuin semmoisella soinnillisella kielellä, joka on kauhean paljas. Niin me edelleenkin huomaamme, että se on erikoinen ja että meidän täytyy vähän pinnistellä, että me ymmärretään sitä, mutta samalla tavalla me ymmärretään se, että se on yhtä syvällinen teos kuin se oli myöskin syntyaikanaan. Ja mitä tulee Verklärtenachtiin, niin sehän on edelleenkin, jos me ajatellaan niin kuin sitä, että harmoniat on se, joille 1800-luvun musiikki oli rakentunut. Ja me tunnemme Wagnerin, Tristanin ja Isolden, ja me tunnemme sen kehityksen, mikä siitä alkoi. Ja me tunnemme niin kuin myöhäisromanttisen maailman, niin siihen nähden hän me ymmärrämme sen, että Verklärtenacht on niin kuin semmoinen rajankäyntiteos, että sitä kautta maailma on siirtymässä kohti modernismia. Mutta se on itse asiassa nyt, kun tätä on tässä pari päivää harjoiteltu hitaasti ja mietiskelle ja kuunnelle, niin on myöskin todettu, että se on aika tonaalinen. Että tavallaan se ei enää pelästytä ehkä sillä semmoisella niin kuin harmonisella monimuotoisuudellaan, koska harmoniat on sen jälkeen niin kuin kehittynyt. Meidän on Verklärtenachtin kohdalla aina hyvä tietää, että mihin historialliseen kontekstiin se kuuluu. Että jos me tunnemme musiikin historiaa, niin se järkyttää meitä, mutta jos me kuuntelemme sen ihan ainutkertaisena kappaleena, niin ei se loppujen lopuksi niin kuin sen modernimmalta kuulosta kuin vaikka tämän päivän leffamusiikki. Mutta semmoisena siemenenä, joka sitten johti siihen, että Schönberg alkoi kehittää 12 säveljärjestelmää ja romutti modernin maailman, niin semmoisena niin se viimeisenä soihtuna, joka vielä niin yrittää kannatella sitä romanttista musiikkia, niin kyllä me sen sellaisena edelleen hahmotamme ja kunnioitamme. Mutta mä oon sitä mieltä, että nämä Stravinskin ja Schönbergin teokset, ne muodostaa hirveän hyvän parin. Tietysti niin kuin orkestraation puolesta, jos ajatellaan, että Stravinskin teoksessa on pelkästään puhallinsoittimia ja sitten Schönbergillä pelkästään jousisoittimia, niin sehän avaa ihan erilaisia harmonisia maailmoja. Että musta niin kuin yleisönkin on välillä hirveän hyvä kuulla näitä sektioita erikseen. Että se, että millaisista soinnillisista blokeista sinfoniaorkesteri sitten lopultakin koostuu. Että puhaltimet ihan oikeasti kuulostaa tältä ja jouset yksin kuulostaa tältä. Ja niin kuin, että miltä ne kuulostavat yhdessä on sitten se, mitä me kuullaan päivittäin konsertissa. Että vaikka tämä on tämmöinen niin kuin pandemia-ajan korvikiohjelma, niin musta tämä on hyvin, hyvin kiinnostavaa. Että sitten syntyy niin kuin hieno kaari siitä, että tämä niin kuin soinnillisesti ikään kuin kehittyy niin kuin siitä hyvin semmoisesta niin kuin arkaisesta ja selkeästä niin kuin lähes semmoisesta niin kuin läpikuultavasta soundista, mitä Stravinski edustaa, niin sitten tämän Mahlerin laulusarjan kautta siihen Schönbergin hyperromantismiin, että tämä ikään kuin niin kuin tässä ohjelmassa niin kuin nämä soinnilliset voltit on niin kuin rakennettu kasvamaan koko ajan loppua kohden. Mahler oli niitä 1800-luvun lopun säveltäjiä, joille laulujen säveltäminen oli tosi tärkeää. Että kun sävellystä opetettiin, niin sävellettiin kamarimusiikkia ja lauluja. Eli haluttiin
tekstin ja ennen kaikkea juuri saksalaisen runouden kautta löytää se tie sinne omaan musiikilliseen kieleen. Ja tämähän jatkui sitten, Alban Berg harrasti tätä samaa, Arnold Schönberg harrasti tätä samaa, Alexander Zemlinski harrasti tätä samaa, että heidän nuoruudestaan kaikilta löytyy laulusävellyksiä. Sen takia, että se on ollut niin kuin, ikään kuin opetusmateriaalia heille itselleen. Ja alun perin meillä piti tässä ohjelmassa olla Mahlerin ensimmäinen sinfonia tämän valtavan kesällinen alueen jälkeen, jolloin olisi tullut täysin selväksi se, että ensimmäinen sinfonia perustuu lähes kokonaan lauluille. Eli niille lauluille, mitä hän oli säveltänyt siellä 1880-luvun alkupuolella, niin kuin sekä nämä, jotka on hänen omaa tekstinsä, että sitten Wunderhorn-laulut, joka on valtava kokoelma niin kuin saksalaiseen kansanrunouteen perustuvaa liidiä. Kaikki tämä muuttui sinfoniaksi. Että siis Mahlerin oikeastaan ensimmäiset 4 sinfoniaa ovat kaikki jollakin tavalla velkaa kaikille niille lauluille, joita hän 1880-luvulla sävelsi. Ja silloin, kun me nyt tunnemme koko Mahlerin sinfoniatuotannon, niin musta on itse asiassa aika hauska nyt kuunnella näitä laulusarjoja myöskin sitä kautta, että nämä ovat niin kuin sinfonista materiaalia, että ne ei ole pelkästään mitä tahansa oikkuja, vaan niin kuin jokainen laulu sisältää hirvittävän paljon sellaista substanssia, joka pystyy laajenemaan ihan mihin tahansa mittoihin, niin kuin me sitten myöhemmin nähtiin. Että mä ajattelen nykyään näitä Mahlerin lauluja niin kuin ylhäältä alaspäin, kun Mahler on ajatellut niitä alhaalta ylöspäin.